Tää seuraava vastaus, minkä mä annan tähän kysymykseen, tulee varmasti järkyttää monia teitä. Moro! Tänään ollaan K18 kuenaan parissa, ja mä vastaan tänään erilaisiin, syvällisiin ja haastaviin kysymyksiin. Mä kysyin Instagramissa mun täysikäisiltä seuraajilta, kyllä, mulla on niitä, jos et tiennyt. Mä kysyin heiltä, että mitä he haluaisivat tietää, ja sieltä tuli ihan älyttömän hyviä kysymyksiä, joten eiköhän otetaan ensimmäinen kysymys vastaan. Onko julkisuus vaikuttanut sun kaverisuhteisiin tai kaveripiiriin jotenkin? Mä sanoisin, että se ei ole mun mielestä vaikuttanut oikein mitenkään, koska mulla on pitkälti melkein kaikki samat kaverit, mitä mulla oli ennenkin tätä glamour lifea. Se ei oikeesti tulekaan niin glamour, mitä sä kuvittelet. Mut mulla ei siis tosiaan ole niinku vaihtunut se kaveripiiri mitenkään, mut se on kyllä vaikuttanut ehkä kaverisuhteisiin jollain tavalla. Ei niinku sellaisiin kaverisuhteisiin, mitä mulla oli ennen tätä, vaan ehkä niinku enemmän siihen, miten mä suhtaudun uusiin ihmisiin tai miten mä luon uusia kaverisuhteita. Mä oon semmonen ihminen, että mä haluaisin tosi kovasti aina tutustua uusiin ihmisiin, ja mun mielestä uudet ihmiset on niinku parasta paskaa ikinä. Mutta mä oon vähän sellainen nykyään, että mä en jotenkaan sit ehkä niinkun luota kaikkiin uusiin ihmisiin heti silleen ensisilmäyksellä. Eli mä sanoisin, että jotenkin se on vaikuttanut mun tapaan luoda uusia kaverisuhteita, mutta se ei ole vaikuttanut mun tämänhetkisen kaveripiiriin. Mut uudet ihmiset, soittakaa mulle. Tai älä soita. Slide mun DM. Millainen suhde sulla on alkoholiin? Mulla ei ole alkoholilla. Meillä on erittäin platoninen suhde. Siinä ei ole mitään intohimoa. Se on tosi yksipuolista. Alkoholi haluaa mua, mutta mä en halua alkoholia. Jotkut teistä varmaan tietää tän jo, mutta mä juon ehkä alkoholi silleen kerran tai kaksi vuodessa. Mä oon nyt viimeksi ottanut alkoholia 2019 kesällä. Ja mulla ei ole kyllä nyt mitään aikomusta edes ottaa sitä uudestaan, koska mä vaan siis vihaan alkoholin makua. Mä vihaan sitä. Jollekin vaikka niinku yksi bisse viikonloppuna voi olla tapa rentoutua, mutta mä en saa siitä niinku mitään irti. Mun mielestä kaikki alkoholijuotavat, ne maistuu aivan tajuttoman pahalta. Mä en vaan saa mitään kitattua alas. Eli toisin sanoen mun ja alkoholin suhde, se on vaikea. No niin, nyt päästiin mielenkiintoisen kyssäriin. Millainen treffailija olet? No siis, tää seuraava vastaus, minkä mä annan tähän kysymykseen, tulee varmasti järkyttää monia teitä. Tässä nyt varmaan haetaan sitä, että millainen treffailija mä olen luonteeltani, että onks mä niinku jännittäjä vai itsevarma. Mä kerron teille. Monet teistä varmaan ajattelee, että mä oon jotenkin älyttömän itsevarma tyyppi ja mä tiiäks handlaan tilanteen kuin tilanteen. Ja joo, se menee usein noin. Mutta, oh my god. Nyt kun mä kerron asian, mä toivon, että mä saan jotain vertaistukea tän jälkeen, mutta siis yleensä kun mä näen jonkun ihmisen, mä tosi usein näen sen joko sit niinku mun luona, tai sit mä meen sen ihmisen luokse. Mä tosi harvoin näen missään julkisilla paikoilla, vaikka varmaan oikeesti aina pitäis, niin mä oikeesti olen aivan älytön jännittäjä. Ja arvatkaa millä tavalla se tulee esille! No se sitten ilmenee sillä tavalla, että Joona Helman menee horkkaan ja hän alkaa kalista. Aivan helvetin paljon. Jos te ette nyt tiedä, mitä tarkoittaa niinku horkka tai kalina, niin mä voin demonstroida teille sen. Kalina. Sä tiedät, mitä on kalina. Sä kaliset. Sun koko kroppa tärisee. Mä en yleensä jännitä melkein mitään asioita, mut sillä sekunnilla, kun mä menen tapaamaan jotain ihmistä, niin mä hyppään suoraan siihen kalinakaruselliin. Kädet menee näin, mun jalka menee näin, mun pää menee näin ja mä puhun ihan tälleen ja mä en niinku saa sanoja mun suusta. Ja mä menen suoraan horkkaan, mun kehon lämpötila on siis miinusasteilla. Ja siis mä muistan, kun mä menin tapaamaan joskus 2018 yhtä tyyppiä ja mä olin yhden mun ystävän kanssa ennen sitä. Ja mä en pystynyt puhumaan mun ystävälle. Mä en pystynyt sanoa sanoja, koska mä tärisin niin helvetin paljon. Mun hampaat kalisin niin kovasti, että oikeesti joka sekunnilla kun mä kalisin, niin siellä varmaan puhkesi joku reikä. Ja sit kalinasta ei mennyt tulla loppuun. Ja mä niinku koko ajan ajattelin itteni kanssa, että eihän tässä ole mitään hätää, ei mua niinku jännitä, mut silti mun kroppa menee näin. Et joo, itse varmaan legenda tässä moro. Mutta pakko kyllä sanoa, että sitten kun mä tapaan sen ihmisen ja mä oon niinku silleen tälleen näin juttelen sen kanssa, niin sit se kaikki kalina on niinku kadoksissa. Mä en enää horkassa, mun kehon lämpötila on jälleen kerran niinku, että se on lämmin, se ei ole miinusasteilla. Ja horkasta ei ole tietoakaan. Mut onks mä aktiivinen treffailija, niin se tulee ilmi yhdessä toisessa kysymyksessä. Ennen seuraavaa kysymystä, niin jos sä haluat mutta kakkososan, niin anna ihmeessä videolle peukku pystyyn. Ja tila mun kanava. Minkä ikäisille kohdennat sun sisällön? Reilusti alle 18-vuotiaille vai vanhemmille? Vihdoin viime pääsen vastaamaan tähän kysymykseen, koska tää on ollut semmonen asia, mikä kiinnostaa ihmisiä ihan älyttömän paljon. Mä en ole koskaan selittänyt tätä vielä teille kaikille, joten nyt lähtee. Ihan ensinnäkin, niin mä en kohdenna mun videoita kenellekään. Mulla on ihan se sama, kuka niitä kattoo, onko se sitten kouluikäinen, aikuinen, keski-ikäinen, isovanhempi. Ihan se ja sama. Mutta mulla on erilaisia videokonsepteja, jotka kiinnostaa eri kohderyhmiä. Mä avaan tän paremmin. Mitkä mun videokonseptit ei ole suoranaisesti kohdennettu kenellekään yleisölle, mutta niissä on tosi paljon tietynlaisia elementtejä, mitkä kiinnostaa sitä tiettyä kohderyhmää. Jos nyt vaikka mietitään mun ruokahastevideoita ja testivideoita, niin ne ehkä kiehtoo enemmän sellaista nuorta väkeä, koska ne videot on tehty sellaiseksi, että se leikkaus on tosi nopeatemposta. Se on sellaista pam pam pam. Ne klipit on semmosia, että yksikään puheklippi ei kestä oikein
oikeesti varmaan 15 sekuntia kauemmin, koska nuori ihminen ei halua katsoa sellaista. Mä en halua nyt yleistää, mutta massa siitä nykynuorisosta, ketkä katsoo YouTubea, niin ne tykkää semmoista videoista, missä tempo on tosi vikkelä. Siellä on paljon kaikkia efektejä, erilaisia elementtejä, mutta sitten kun vaikka miettii mun Viikko Joona kanssa videokonseptia, mitkä on aivan täysin erilaisia, mitkä vaikka noin mun niinku ruokahastevideot on, koska ne on taas semmosia niinku pitkävetisempiä, niissä on niinku pitkiä puhepätkiä, ne kestää paljon kauemmin. Ja ne on tosi semmosia niinku pelkistettyjä videoja, ne kertoo mun elämästä ja mun arjesta, ja ne taas kiinnostaa ehkä enemmän niinku mun ikäisiä. Mä tykkään tehdä sitä niinku viihdettä ja semmoista niinku energian purkausta sinne niinku ruokahaasteisiin, mutta sitten mä taas tykkään tehdä semmoista niinku normaalia, silleen olen vaan tässä näin 24-vuotias mies ja teen tällaisia asioita, ja se taas näkyy siinä Viikko Joona kanssa videoissa. Mitä jengi ei aina ehkä ymmärrä tässä YouTubessa on se, että tää koneisto pyörii rahan ympärillä. YouTube suosittelee niitä videoita, joista itse YouTube tienaa eniten rahaa. Ja tällä hetkellä se, mistä YouTube tekee musta rahaa eniten, on just kaikki ruokahaastevideot ja testivideot. Ja jos sä katsot näitä näyttökertoja, mitä niissä on, niin sehän puhuu puolestaan. Eli niissä on niin paljon näyttökertoja, koska YouTube on suositellut niitä ihan älyttömän paljon. YouTube vähän niinku tiedostaa sen, että kun Joona Helman lataa tällaisen videon, niin sinne voi heittää suoraan kaikki niitä niinku kalliimpia mainoksia. Ja näin ollen YouTube saa enemmän rahaa. Mutta jos haluat tietää jotain lisää tähän asiaan liittyen, niin kommentoissa vaikka alas. Mä voin ehkä vielä kertoa joskus tästä asiasta enemmän, koska se asia ei ole todellakaan niin mustavalkoinen, mitä ihmiset ajattelee sen olevan. Ei jumata, seuraava kysymys. Mikä saa sut kihelmöimään? If you know what I mean. Siis mulla oli kuuma, kun mä edes lähdin ajattelemaan tätä asiaa. Mulla on tähän yksi vastaus, ja se on karisma. Jumalauta! Karismaattisuus! Mä en tiedä mitään seksikkäämpää kuin se, että jollain ihmisellä on karismaa. Se, kun joku ihminen ottaa tilanteen haltuun, sillä on semmoista sisäistä karismaa ja semmoista oikein palavaa intohimoa näyttää se asia, mitä se osaa tehdä ja näin, niin oh hell no! Oh hell no! Oh damn! Okei, mulla on tullut nyt kuuma, siis karisma. Mä oon tässä. Ota mut. Jokaisella meistä on sisällä se karisma, mut meidän pitää vaan löytää se tapa, millä me voidaan tuoda se esille. Mä myös tiedän yhden ihmisen, kenellä on ihan jäätävä karisma, ja mä oikeesti tyylin punaista, kun mä edes puhun tästä asiasta, mä en voi puhua tästä enempää. Mä en voi. Mä oon saunassa. Karisma. Joo, karisma saa mut kihelmöimään. Oletko sä omasta mielestäsi onnistunut sun elämässä? Mä en oikein tiedä, että millä mittareilla mitataan sitä elämässä onnistumista, mutta mä sanoisin, että mä olen onnistunut olemaan ainakin se ihminen, mikä mä haluan olla, eli sellainen kannustava ja empaattinen tyyppi. Ja työelämässä mä koen olevani jotenkin ainakin onnistunut, että mä teen sitä, mitä mä niinku tykkään tehdä. Mä en osaa sanoa, niinku, että millä tavalla se niinku mitataan, koska mä en ainakaan itse koe, että on jotain tiettyä tapaa, miten sä voit todistaa olevasi onnistunut elämässä. Musta tuntuu, että se kaikki niinku riippuu siitä, että miten sä määrittelet sen sun oman onnistumisen. Että jos sä niin kun aina oot esimerkiksi sellainen, mikä niin kun dumaat itseäsi ja oot, että taas mä suoriudun huonosti, niin et sä tuu ikinä niin kun löytämään sitä sun onnistumisen tunnetta. En mäkään niin kun onnistunut olemaan se kaikista fiksuin tyyppi. Se, että sä et ole jossain asiassa se paras, niin ei todellakaan tarkoita sitä, etteikö sä olis onnistunut. Sen mä haluan sanoa kaikille tyypille, jotka katsoo tätä videoa, niin muista tuntea sitä onnistumisen tunnetta. Koska on oikeasti varmasti niin älyttömän paljon asioita, joissa sä oot onnistunut, mutta sä et vaan koe olevas onnistunut. Mä olen onnistunut mun elämässä, mutta niin oot myös säkin. Harrastatko paljon irtosuhteita? Jos harrastat, niin kerro joku kamala kokemus. No mitä te veikkaatte? Onks mulla paljon vientiä? Onks tuolla Joona Helman, niin onks siellä paljon vientiä? Ei! Ei ole! Irtosuhteeksi varmaan määritellään semmoset niinku yhden yön koputtelut, ja mä voin kertoa, että kovin moni ei koputtele mun ovia, eli mä en ihan hirveesti harrastele niitä. Musta tuntuu, että paljon semmosia irtosuhteita irtoaa esimerkiksi baareista, mut kun mä en käy siellä, niin ei niitä silleen irro mulle. Ja ylipäätänsä mä niinku juttelen paljon ihmisille, mut mä näen tosi pientä prosenttia niistä. Mut joku kamala kokemus. Mä en edes haluaisi kertoa tätä, koska mun tulee muistot mieleen siitä kerrasta, mutta siis te varmaan kaikki tiedätte sen, että joskus esimerkiksi pussailu, se ei vaan toimi. Yksi kerta, kun mä olin yhden tyypin kanssa, niin meidän tällainen huulien taputtelu ei todellakaan mennyt silleen kivalla tavalla, vaan se oli siis aivan järkyttävää. Se oli kun kaksi kuivaa hedelmää hakkas toisiaan näin. Siinä ei ollut mitään semmoista smoothia menemistä, vaan se oli niinku siis tällä. Mä en siis syytä sitä tyyppi tästä kokemuksesta, koska en mä nyt itekään oo mikään pusuttelun legenda. Mut siis meidän huulet eivät vaan olleet tarkoitettu toisillemme, koska mä olisin mieluummin pussailu vaikka mun omaa kättä. Se ei vaan siis toiminut. Se oli aivan hirveetä. Se oli kuin kaksi kuivaa mandariini hakkas toisiaan. Niin sinne ei ihan hirveesti sitä niinku kiihotuksen tunnetta saanut. Ja mä sain vielä sen jälkeen anginan. Eli toisin sanoen mä sain traumaattisen seksikokemuksen, plus mult meinattiin vedä nielurisat. Mut please kerro mulle, että sullakin joskus on ollut vähän niinku semmoista kuivaa pusuttelua.
Oletko sijoittanut rahojasi? Mitä mieltä oot sijoittamisesta? Joo, olen sijoittanut. Mulla on niinku meneillään sellainen säännöllinen sijoittaminen, eli mulla menee niinku joka kuukausi säännöllisesti tietty määrä rahaa niinku rahastoihin. Mulla menee siis indeksirahastoihin, ja mä olen sitä mieltä sijoittamisesta, että se on tosi hyvä asia. Se on paljon parempi, että se raha on jossain niinku rahastoissa, kuin se, että se makaa yksinään siellä sun tilillä. Mä en ole mikään sijoitusekspertti ja mä en tavoittele sillä mun sijoittamisella mitään sellaista nopeata rikastumista, vaan mulla on niinku semmonen pitkän ajan tähtäin ja se mun tapa sijoittaa ei todellakaan edes tuottaisi mulla semmoista niinku äkillistä rahakylpyä, vaan mä just niinku sijoitan säännöllisesti kuukausittain indeksirahastoihin ja se mun tavoite on se, että mä niinku pistän sen mun tämänhetkisen pääomaan johonkin sellaiseen, mikä ehkä silleen niinku pitkällä ajalla tuottaisi mulle jotain ja sit mä voisin hankkia sillä sitten jotain tiettyä asiaa. Mut joo, sijoitan, en tavoittele mitään äkillistä rikastumista, mulla on pitkän ajan tähtäin ja haluan tietää näistä asioista vielä lisää. Onko sulla ollut minkäänlaista säpinää romanttisesti? Koska viimeksi? Musta tuntuu, että toi kysymys oltiin tehty vähän semmoiseen tyyliin, että onko sulla Joona niinku ikinä mitään säpinää? Ei ole! Niin, no ei mulla kyllä oo. Nyt tulee jymyuutiset. Kyllä, mullakin on ollut jotain romanttista säpinää ja viimeksi viime syksynä. Viime syksynä oli joku vähän sellainen juttu, mikä ei ollut mikään irtosuhde, vaan se oli vähän silleen niinku pitkäaikaisempi. Se oli ihan kivaa, mutta ei se sit kovin kauan kestänyt. Mutta romanttista säpinää tässä etsitään, joten tässä oli kaikki tämänkertaiset kysymykset, mutta tänne kyllä jäi vielä aika paljon kaikkia kyssäreitä, eli jos sä haluat, että mä toteutan kakkososan tästä videosta, niin anna ihmeessä videolle peukku pystyyn, niin meitsihän voisi vaikka vastailla toisinkin kerran näihin kysymyksiin. Mutta toivottavasti sä saat jotain uutta tietoa tästä videosta, ja jos sä haluat kysyä muuta jotain lisäkysymyksiä, niin pistä ihmeessä tonne kommenttikenttään joku kysymys, niin mä voisin ehkä sieltä sitten nappaa tuohon seuraavalle videolle jonkun hyvän kysymyksen. Kiitos paljon, kun sä katsoit videon, ja me nähdään sitten uusissa videoissa. Moro! Mä oon saunassa!